Tervetuloa Tapsan autotalliin. Tänään me vaihdetaan ja huolletaan polttoainesuodattimet tämmöiseen 2009 vuosimallin 90-heppasen Honda perämoottoriin. Tämmöisten polttoainesuodattimien huolto ja vaihto on erittäin helppoa tehdä itse, kunhan vaan viitsii ottaa vähän moottoristaan selvää ja ruuvari pysyy edes auttavasti kädessä. Kun tämmöiset helpot huollot tekee itse, tällä voi säästää jopa satasia huoltokustannuksissa. Tässä venemoottorikokonaisuudessa on itse asiassa 4 erilaista polttoainesuodatinta. Veneessä on niin kutsuttu veden erotin tai esisuodatin, jonka tehtävä on nimensä mukaisesti suodattaa bensasta vesi ja muut epäpuhtaudet pois. Tällaisessa filtterissä vesi jää suodattimen pohjalle, joten se on vaihdettava tai vähintäänkin tyhjennettävä kerran vuodessa. Nykyään myytävän bensan seassa on etanolia, joka sitoo kosteutta itseensä ja siten bensan sekaan kertyy vettä, varsinkin jos veneen kiinteä tankki ei ole jatkuvasti täynnä. Bensaan voi myös sekoittaa niin kutsuttua stabilointiainetta, jolloin sen säilyvyys paranee. Vedenerotin on yleensä veneessä lähellä moottoria, vähän venemallista riippuen eri paikoissa. Tässä tapauksessa se on näppärästi styrpuurin puoleisen perälaatikon sisällä. Suodattimen irrotukseen kannattaa hankkia työkalu. Tässä tapauksessa mulla on tämmönen öljynsuodattimen yleisavaaja, jonka saa vaikka Bilteemasta 10. Tässä veden erotin on aika ahtaassa paikassa, joten toisenlaisen työkalun käyttö voi olla vaikeaa. Suodattimen irrotuksessa tulee huomioida, että se on täynnä bensaa, joten varo bensan läikkymistä. Ja irrotuksen jälkeen sen sisältö on kaadettava sopivaan jäteastiaan ja vanha bensa on kierrätettävä esim. Sorttiasemalle. Bensan kanssa tulee tietenkin olla hyvin varovainen. Se on erittäin herkästi syttyvää ja työskentelytila on tuuletettava. Uuden suodattimen saa varaosia myyvistä veneliikkeestä tai vaikkapa Motonetista. On tärkeää valita oikeanlainen suodatin, jossa on sama mikroniarvo ja omaan veden erottimeen sopiva oikean kokoinen kierre. Helpointa on yleensä ottaa vanha suodatin mukaan liikkeeseen malliksi tai kirjoittaa nykyisen suodattimen mallinumero muistiin. Uusi suodatin yksinkertaisesti kierretään takaisin veden erottimen runkoon ja kiristetään aluksi käsin. Suodattimessa oleva O-rengas huolehtii sen tiiviydestä, mutta sitä voi vähän kiristää työkalullakin. Tärkeää on kuitenkin olla kiristämättä sitä liikaa, jolloin uuden suodattimen vaihtaminen vuoden kuluttua hankaloituu huomattavasti. Älä kysy mistä tiedän.